No niin, tervetuloa kaikki tähän meidän taiteilijatapaamiseen. Eli meillä on paikalla täällä IC98, Visa Suompää ja Patrik Söderlund. IC98 tarkoittaa ikonoklasti ja se 98 vuosi viittaa teidän perustamisvuoteen. IC98 on taiteilijaporukka, joka tekee ja toteuttaa ensimmäisen Lönnströmin taidemuseon nykytaideprojektin yhteistyössä meidän taidemuseon kanssa. Me on aloitettu tämä nyt varsinaisesti vuoden vaihteessa ja ehkä nyt toukokuussa tämä alkaa tällainen vähän niin kuin ehkä yleisölle konkretisoitumaan, että mitä tässä on tapahtumassa. Eli nyt tässä meidän galleriatilassa on puuhailua, mitä voi tehdä. Tuolta löytyy lisää tehtäviä, eli jääkää ihmeessä tänne piirtämään ja kirjoittamaan ja keskustelemaan ja sellaista, selaamaan näitä kirjoja ja kaikkea muutakin sellaista. Meillä on nyt päällä tällä hetkellä tämä Kroonoksen talon etsintä tänä kesänä. Ollaan käyty katsomassakin joitakin paikkoja. Mutta mikä tämä Kroonoksen talo oikeastaan on ja mitä kaikkea siihen liittyy? Eli sen takia meillä on täällä taiteilijat paikalla kertomassa tästä. Ja saatte mielellään myös esittää kysymyksiä, jos joku asia tuntuu epäselvältä tai herättää enemmän keskustelua, niin on huomattu se, että tämä on sellainen projekti, joka herättää valtavasti tunteita ihmisissä. Vähän surumielisiä tai sitten hyvin iloisia ja positiivisia, ne ehkä vaihtelee. Se on mielenkiintoista. Mutta olkaa hyvät, Visa ja Patrik, niin sana on teidän. Joo, kiitos. Mä mietin, ehkä voitaisiin sanoa jotain niin kuin meidän historiasta ennen kuin mennään tähän projektiin. Niin kuin Jenni sanoi, niin me tehtiin meidän ensimmäinen projekti vuonna 1998. Me ollaan siitä saakka niin tehty yhteistyötä. Mitä se on, jotain 18 vuotta. Kohta 20 vuotta, sitten varmaan pidetään jotkut 20-vuotisjuhlallisuudet, että ollaan riittävän niin kuin etabloituneita. Tämä projekti, tämä Kroonoksen talo liittyy aika elimellisesti itse asiassa myös siihen niihin meidän lähtökohtiin, niin siinä mielessä voi olla mielekästä sanoa muutama sana. Eli me tavattiin Turun yliopistossa siinä joskus 90-luvun alkupuolella. Visalla oli pääaineena taidehistoria siinä vaiheessa ja mulla kulttuurihistoria. Sitten meidän ryhmässä oli Juha Vitikainen vielä kolmas jäsen, joka nykyään on maakuntatutkijana Hämeenlinnassa. Mutta Juha tosiaan pääsi noihin oikeisiin töihin sitten, jos siinä niin kuin ihan 2000-luvun alussa, niin hän jätti sitten meidän ryhmän. Mutta itse asiassa Juha on nyt tullut tiimiin mukaan tässä projektissa, mikä on tietysti hyvin sopivaa, koska Juha oli itse asiassa ideoimassa tätä Kroonoksen talon ensimmäistä vaihetta, joka oli joskus vuonna 1999. Itse asiassa idea on niin vanha. Siihen aikaan niin me ei todellakaan ajateltu tekevämme taidetta, kun me tehtiin ensimmäinen projekti yhdessä, vaan se ajatus oli enemmän, että me laajennetaan sen akateemisen kirjoittamisen kenttää ja tuodaan ne kiinnostuksen kohteet, joita meillä oli, niin julkiseen tilaan jonkunnäköisinä interventioina tai tekoina. Ja sitten vaan vähitellen, osittain rahoitussyistä ja osittain siksi, että kuvataidetta, nykytaide on sellainen alue, joka pystyy sulkemaan sisänsä hyvin monenlaisia kulttuuriharmaalla alueella tapahtuvia toimintoja, niin me sitä kautta siirryttiin sitten vähitellen taiteen puolelle. Mutta itse asiassa alun perin meidän lähtökohdat ei ollut taiteessa ollenkaan. Ja se oli siinä ehkä joskus niin kuin, ehkä vuonna 1999 mä luulisin, niin me oltiin oltu aika kiinnostuneita siinä vaiheessa niin julkisesta tilasta ja julkisen tilan omistamisesta ja niistä valtakäytänteistä, mitä liittyy arkkitehtuuriin ja kaupunkitilaan ja ehkä tämmöisiä laajempiinkin niin kuin teknologisia järjestelmiä, miten ihminen on niin kuin osa yhteisöä ja osa rakennettua ympäristöä ja osa niitä rakenteita, jotka silleen niin kuin tavallaan huomaamatta ohjaa ihmistä tiettyyn suuntaan. Kupittankadulla Turussa oli palannut puutalo ja me oltiin siinä aika tuoreeltaan paikalla
Ja me pohdittiin, että me nähtiin se talo ja me mietittiin, että no jaa, katos vaan, että mielenkiintoista, että kohtahan tuosta puretaan ja sitten siihen rakennetaan kerrostalo. Ja nyt siinä se kerrostalo onkin, se itse asiassa nousi siihen todella nopeasti, ikään kuin koko tämä palaminen olisi ollut suunniteltu, mikä tietysti se saattoi ollakin. Joka tapauksessa niin meidän ajatus oli semmoinen, että mitä jos, eikö olisikin hienoa, että jos sitä nyt ei puhdistettaisikaan sitä tonttia ja siihen rakennettaisiin jotain uutta, vaan se jätettäisikin siihen asunsa niin kuin määräämättömäksi ajaksi, jotta ihmiset voisivat ikään kuin nähdä osana kaupunkitilaa myös jotain niin kuin sellaista, mikä vähitellen rappeutuu tai mikä on vähän eri tavalla niin kuin muotoutunut tai joka muotoutuu osana sitä niin kuin kaupunkielämää vuosien kuluessa. Siinä vaiheessa ajatus oli ehkä museologinen ennen kaikkea. Eli me oltiin kiinnostuneita siitä, että miten voisi ikään kuin perustaa ajan museon siinä mielessä, että miten itse ajan kulun voisi museoida. Koska aika usein, niin kuin me tiedetään, niin kuin jos ajatellaanpa nyt historiallisia museoita esimerkiksi, niin se miten historia muokataan ja järjestetään, niin se perustuu siihen, että aika koetaan ikään kuin tällaisena helminauhana. Eli meillä on ikään kuin aika, joka on se lanka. Mutta se, miten me ymmärretään se aika, se lanka, niin me ei pystytä niin kuin hahmottamaan sitä pelkkänä anonyyminä lankana, vaan sen jälkeen me ruvetaan pujottamaan sinne niitä helmiä, jotka on ikään kuin niitä merkitseviksi koettuja tapahtumia historiassa. Ja aika usein ne on sitten epokkeja, eli tietty aikakausi. Että me voidaan puhua, että riippuu siitä, että millainen niin kuin mittakaava meillä on, niin me voidaan puhua, että yksi helmi on aina 1000 vuotta, jos puhutaan sivilisaatioista, tai yksi helmi voi olla 100 vuotta, tai se voi olla 10 vuotta, jos ajatellaan yhtä vuosisataa. Niin se kuitenkin aina niin kuin aika pysäytetään niissä helmissä, sellaisiksi kristalleiksi, ja sitä kautta meille niin kuin välitetään tietoa just museoinstituutiossa ja tai historiallisten museoiden instituutiossa historiasta. Ja me ajateltiin, että mitä jos me museoitaisiin itse sen ajan kulku sinänsä, tai me kiinnitettäisiin erityisesti siihen katsojien huomioon, koska kyllähän me koko ajan havainnoidaan ajan kulkua, mutta se on erilaista silloin, kun sä sanot, että tämä on se teko, että jos sä nyt katsot tätä, niin sä virittäydyt ihan toisella aaltopituudella, koska sun on pakko miettiä silloin sellaisia kysymyksiä, että mistä toi on tullut, ja ennen kaikkea, että mihin se on matkalla tulevaisuuden näkökulmasta, koska aika nopeasti, jos ajatellaan niin kuin inhimillistä käsityskykyä, niin me törmätään siihen ongelmaan, että kuinka pitkälle tulevaisuuteen me itse asiassa voidaan realistisesti kuvitella asioita. Et yleensä se menee sukupolvien mukaan, että sä voit ajatella, että minä, mun lapsen lapset ja ehkä lapsen lapset. Mutta sen jälkeen se muuttuu tosi nopeasti hyvin abstraktiksi se pidemmälle tulevaisuuteen menemä linja. Ja tämä on niin kuin, sanotaanko, tosi merkittävä poliittinen kysymys, joka on meillä hirveän keskeisenä nyt tässä nyt realisoituvassa Kronoksen talossa. Ja sitten ajatus katkesi. Visa, jatkaksa tästä? Joo, eli no tuossa Patrik, mulla tuli, no sä puhuit just tästä meidän tosiaan siitä meidän alusta tosiaan ja niin kuin miten mulla eikö sulle tosiaan meidän ensimmäinen teoshan käsitteli justiinsa niin kuin oli niin kuin Patrik tuossa mainitsi, niin hyvin paljon niin kuin julkista tilaa, että tavallaan tämä ja kysymys niin kuin julkisesta tilasta on hyvin poliittinen, että tavallaan me oltiin siinä mielessä aika koko tämä kysymys ja nämä niin kuin kysymyksen asettelut tässä on loppuksi hyvin poliittisia kuitenkin joka tapauksessa. Ja tavallaan musta tuntuu, että me ollaan tehty pitkän aikaa töitä, jotka ei näennäisesti vaikuta kovin poliittisilta, mutta näissä on nämä samat niin kuin tavallaan sellaiset tietynlaiset kerrostumat siellä alla joka tapauksessa, että me tavallaan tämän teoksen myötä ehkä tullaan enemmän
siihen poliittiseen IC98, että, jota me ollaan oltu hyvin voimakkaasti siinä alkuvaiheessa. Niin, se on paluuta juurille siinä, ja se on myös niin kuin aika mukavaa välillä, koska me ollaan tosiaan tehty animaatioita aika pitkään ja meidät tunnetaan taidemaailmassa parhaiten niistä. Ja mehän ollaan tehty koko ajan monenlaisia teoksia, mutta nyt jotenkin tämä mahdollisuus, joka avautuisi tässä Lönnströmin kanssa, niin me itse asiassa oltiin mietitty pitkään, se oli aina silloin tällöin tämä Kronoksen talon idea pulpahdellut esiin, me tehtiin biennaalia ja siinä oli tiettyjä teemoja, semmoisia hyvin niin kuin pitkällä tulevaisuuteen niin kuin suuntautuvia teemoja. Siinä oli niin kuin ekologisia kysymyksiä ja me oltiin jo pohdittu, niin kuin esimerkiksi meidän animaatiossa näkymä Vastarannalta, niin me oltiin ikään kuin jo kuvattu kuvana se tilanne, missä niin kuin meidän rakennussivilisaatio vähitellen niin kuin sen merkitys vähenee ja sitten luonto kasvaa sen tilalle. Et me oltiin tavallaan tämä jotenkin niin kuin kuviteltu jo kuvana. Se mitä nyt Lönnström mahdollisti oli se, että sen sijaan, että me tehdään kuvia, niin me manipuloidaankin suoraan itse todellisuutta tekona. Et se ei ole vain niin kuin representaatio tai kuvausta, jos ajatellaan perinteistä taidetta, vaan että pystytään oikeasti niin kuin työstämään sitä todellisuutta jossain määrin ympäristötaiteen perinteen sisällä, mutta silti hyvin eri tavalla, koska se mitä me ei haluta tehdä on, me ei haluta tehdä niin kuin sellaista sanotaanko monumentaalista tai semmoista heroista tai melkein niin kuin machomaista luonnon muokkaamista. Ei se muuta sitä asiaa, että rakennaksä jonnekin talon, joka ei ehkä sovi siihen ympäristöön, tai teeksä taideteoksen, sä kuitenkin niin kuin muokkaat. Ja jos toinen kysymys niin kuin minimalismi ja ympäristötaiteen kysymys on se, että ei välttämättä sanotaan, että siinä on sen eettinen hyvyys, että sä et välttämättä tuo sinne paikkaan mitään uutta, vaan sen sijaan sä vaan järjestät asiat siellä uudestaan, ikään kuin se ei olisi sen todellisuuden niin kuin muokkaamista. Tämä on semmoinen, me ollaan käynyt vähän keskustelua tämän perinteen kanssa, tämän Smithson jutun kanssa, koska se ei niin kuin miellytä, se ei tunnu oikealta tavalla tietenkään enää nykyään, kun me ollaan uskottu siihen, että asiat pitäisi ennemminkin niin kuin jättää silleen. Meidän ei pidä liikaa, niin kuin, se on ihan riittävästi ihminen niin kuin muokannut luontoa, oli se ihan sama, onko se taidetta tai mitä vaan, että se olisi ennemminkin tärkeää, että me voidaan jotenkin luoda semmoinen tila, jossa se luonto tai se ympäristö voi vaan olla. Me ikään kuin luullaan tai me pidetään sitä itsestäänselvyytenä, että onhan nyt sellaista, että luonto vaan on, mutta itse asiassa ne vapaan luonnon alueet on koko ajan kutistumassa kovaa vauhtia. Eli se, mitä me tarvitaan, on ennemminkin sen tyyppistä niin kuin huomion kiinnittämistä luontoon toisella tavalla, ilman että me muokataan sitä liikaa. Niin silloin, kun mun ajatukseni katkesi tuossa aikaisemmin, tämä liittyy siihen poliittiseen aspektiin, siihen, että me ei pystytä kuvittelemaan kuin tietyn sukupolvimäärän päähän tulevaisuuteen. Niin kun ajatellaan, että me ihmetellään, että miten se voi olla niin vaikeaa saada esimerkiksi ilmastosopimuksia kirjoitettu. Totta kai siinä on niin kuin lyhyen tähtäimen kapitalistiset näkemykset hyvin vahvana ja territoriaaliset kysymykset ja jos ajatellaan niin kuin melkein kaikkialla maailmassa, niin kasvava kansallismielisyys. Siinä on paljon tällaisia teemoja, mitä pitää niin kuin, neuvotella, kun me yritetään esimerkiksi vähentää ihmiskunnan tuottamia päästöjä. Mutta siinä on, niin kuin, en mä ehkä tykkää tällaisesta niin kuin sanotaanko essentialismista sinänsä, mutta silti tuntuu siltä, että se on myös niin kuin siihen ihmisen kulttuuriin sisäänrakennettu kysymys tavallaan, että me ei vaan pystytä ajattelemaan riittävän pitkälle. Että vaikka sitä tahtoa muuttaa asioita ja vähentää päästöjä on, niin se on vaan niin vaikeeta kuvitella sinne kauas, että se jotenkin tuntuu niin abstraktilta, että me ei jotenkin kyetä niin kuin realisoimaan sitä tässä nyt hetkessä. Ja siinä mielessä siksi me tarvitaan niin kuin sellaisia esimerkkejä tai sellaisia teoksia tai tekoja, jotka niin kuin edes yrittää sen
tulevaisuuteen suuntautuvan niin kuin ajattelun ja sen kuvittelukyvyn niin kuin stimuloimista. Ja se on meillä niin kuin aika keskeisenä tässä, että meidän on pakko katsoa tätä teosta ja samalla se tarkoittaa, että meidän on pakko kuvitella jotain, mikä on 1000 vuoden päästä. Se 1000 vuotta, mitä me ollaan sanottu, että mikä me kirjoitettiin lehdistötiedotteeseen tässä Kronoksen talossa, että jätetään talo 1000 vuodeksi silleen, niin sehän oli vain heitto. Siis 1000 vuotta sen takia, että 1000 vuotta on saman aikaan ikään kuin myyttinen, mutta myös hyvin konkreettinen. 1000 vuotta on sivilisaatioiden niin kuin elinikä tai 1000 vuotta on niin kuin yksi niin kuin milleniumi. Että se ihmiset ymmärtää, mitä on 1000 vuotta ilman, että se on abstrakti. Mutta silti jos me ajatellaan 1000 vuotta taaksepäin esimerkiksi, niin siitä meillä on jonkunnäköinen käsitys tietysti, että millaista oli Suomessa 1000 vuotta sitten. Mutta se ei suoraan auta, koska tavallaan se historian kulku ja ihmisen vaikutus ympäristöön on ollut niin voimakasta, että me ei voida ajatella, että historia ei kulje lineaarisesti ihmisen ja luonnon yhteinen historia, vaan se on ikään kuin eskaloitumisen historia tuolta niin kuin 1900 tai ehkä 1800-luvun teollisesta vallankumouksesta saakka, mutta ehkä se eskaloituminen, se niin kuin sen eksponentiaalisen käyrän jyrkentyminen on ehkä tapahtunut niin kuin 50-luvusta toisen maailmansodan jälkeen, niin siitä eteenpäin. Eli jos me ajatellaan 1000 vuotta tästä taaksepäin, niin 1000 vuotta tästä eteenpäin on itse asiassa paljon enemmän aikaa. Siinä ehtii tapahtua paljon enemmän asioita kuin mitä ehti tapahtua tähän hetkeen mennessä 1000 vuodessa. Ja kaikki nämä tekee niin kuin kuvittelemisesta tosi vaikeaa. Siinä mielessä niin kuin 1000 vuotta yhtä hyvin tämä talo voisi olla, ehkä 100 vuottakin on niin kuin aika hyvä aika jo. Ja sitten täytyy, kun puhutaan tästä niin kuin yhteisistä sopimuksista, ja tämä on niin kuin ehkä toinen poliittinen aspekti tässä myös, niin jos meillä on tavallaan tämä vaikeus yhteisissä sopimuksissa, niin kuvitella asioita ja sijoittaa niitä niin kuin riittävän kauas tulevaisuuteen. Kato, mun katkee taas ajatus. Tää on tää sunnuntaipäivä. Sä et Visa tiedä, mitä mä olin nyt sanomassa, koska mulla oli tässä kyllä tämmönen niin kuin puhut neuvottelusta, mutta tavallaan toi, että jos ajatellaan sillä hyvin konkreettisella tasolla, kun juuri sä mainitsit tämän, että niin kun, miten vaikea on kuvitella tällaisia pitkiä aikakestoja, 1000 vuotta, joka nyt on tavallaan tämmöinen meidän keksimä, joka ei perustu sinänsä, ehkä nyt joku sivilisaation aika voi olla se, että sivilisaatio, joka syntyy ja päättyy tietyn ajan yleensä 1000 vuodessa. Niin, no, musta tässä on aika todella niin kuin jännä tämä prosessistahan me puhutaan myöskin, että miten ne kaikki ihmiset, joiden kanssa me haastetaan tämän Kronoksen talon myötä miettimään ja pohtimaan tätä pitkää aikakestoa, joka on meidän animaatiossa ihan sellainen tavallinen, että miten tämmöinen virkamiestaso pystyy niin kuin kuvittelemaan tämän asian, koska tyypillistähän on, että tämä nyt astuu semmoisen ehkä jonkinlaisen kaupunkisuunnittelun niin kuin, tällaiseen niin kuin kehykseen jossain määrin, että virkamiehet, joiden kanssa me puhutaan, niin on monesti miettii asioita ainakin 10-20 vuotta, jos puhutaan kaavoista ja tällaisista asioista. Tietysti sitten monilla on todella paljon lyhyempi, jos puhutaan niin kuin talouden tämmöistä perspektiiveistä, niin nämähän on todellakin niin kuin yksi vuosi neljännes. Se on jo pitkä aika. Mutta tässä, no niin, todellakin niin kuin meidän tiimiin tulee mukaan, tai tämä on meillekin hirveän mielenkiintoista, koska me nyt ollaan keskusteltu myös geologien kanssa tässä tämän projektin yhteydessä, ja tänne tulee luennoimaan geologi teille myöskin, että heille taas 1000 vuotta on
se, mikä me ollaan nyt astuttu tähän aikajanaksi, niin se on heille hyvin lyhyt aikaperspektiivi. He puhuu sadoista tuhansista vuosista. Et Suomen tämmöinen maaperä, kallio, niissä todellakin niin kun liikutaan huomattavasti pidemmistä ajoista, pidemmän aikajanalla. Kroniksen talossa tosiaan niin kun on nämä tavallaan niin kuin meidänkin animaatioissa, niin ne on niin kuin tämmöiset hyvin erilaiset tasot. Tulee niin kuin jonkinlaiseen niin kuin hankaukseen keskenään, voisiko sanoa näin. Ja erilaiset ihmiset joutuu, niin kuin me vähän niin tullaan haastamaan heidät niin kuin pohtimaan näitä, että tavallaan siitä heidän perinteisestä tämmöisestä niin kuin perspektiivistä ottamaan tällaisen ihan tavan heille ihan hyvin niin kuin toisenlaisen näkökulman, että joku kaavoittaja, miten hän niin kuin näkee tämmöisen 1000 vuoden jakson, että se on niin kuin asia, mitä he ei todellakaan, niin kuin, mikä on hyvin epätavallista. Niin, se oli se. Tässä tulit siihen, että kiertää näin, niin nyt mä voin jatkaa siitä. Eli ajan ja demokratian käsitteestä ja kaavoittajan ja yhteiskunnan ongelmat myös 1000 vuoden aikajaksolla, jos puhutaan siitä, on se, että esimerkiksi niin jos puhutaan luonnonsuojelusta, niin me ajatellaan, että ne on mahtavaa, tai siis ne, ketkä nyt kannattaa luonnonsuojelua, ei ole itsestäänselvyys. Niin sanotaan, että mahtavaa, että nyt saatiin tämä paikka suojeltua, tai nyt meillä on tämä kansallispuisto. Mutta me harvemmin ajatellaan sitä, ja tämäkin on, että jos ajatellaan politiikkaa ja yhteiskuntaa, niin kun me ajatellaan edes 100 vuoden päähän asioita, niin demokratian luonteeseen kuuluu, että itse asiassa aika lyhyessäkin ajassa me voidaan ottaa Urho Kekkosen kansallispuisto ja hakata jokainen puu sieltä alas, eikä siinä mene kuin ehkä 8 vuotta, saattaa jopa järjestyä 1 hallituskauden aikana tai 1,5 hallituskauden aikana, koska se kuuluu demokratiaan. Et jos me ajatellaan, että me suojellaan joku alue, niin se on silti vain meidän ihmisten yhteinen sopimus. Ja muuten ei voi olla, koska jos me nyt halutaan uskoa demokratiaan, kun mitään parempaakaan järjestelmää ei ehkä ole, niin meidän on myös itse asiassa hyväksyttävä se, että meidän täytyy koko ajan taistella myös sen jo suojelun puolesta, koska mikään ei takaa sitä, etteikö päätöksiä pyörittäisi. Eihän lait ole kiveen kirjoitettuja, vaan ne on historiallisia sopimuksia. Niin, tämä on sellainen toinen juttu, että me tavallaan niin kuin taistellaan tässä sitä vastaan myös, että me halutaan selvittää, että kun me esitetään virkamiehelle tai poliitikolle kysymys siitä 1000 vuodesta, niin jos se on ikään kuin fiksu virkamies tai poliitikko, niin sen vastaushan ei ole, että minä en hyväksy tätä, vaan se vastaus on se, että mä en voi luvata sitä. Että mä en voi mä en voi seistä tällaisen lupauksen takana, koska mä tiedän, miten järjestelmä toimii, ja se ei yksinkertaisesti mahdollista sellaista sitoutumista. Että se täytyy aina neuvotella itse asiassa uudestaan se suojelu. Jos me nyt just tässä kun me puhutaan, niin ehkä Euroopan merkittävin alkuperäisaarniometsä ei suinkaan ole täällä pohjoisessa, niin kuin usein luullaan, että eihän Suomessa mitään alkuperäismetsää hirveästi ole. Niin Puolan ja Valko-Venäjän raja-alueella on Euroopan vanhin aarniometsä, joka on ollut luonnontilassa siis tuhansia vuosia. Ja nyt Puolan uusi oikeistohallitus, tai sanotaanko äärioikeistohallitus, on tietyillä verukkeilla pyrkii pääsemään siihen käsiksi ja kaatamaan 2/3 siitä metsästä ikään kuin metsänhoidollisilla perusteluilla. Tämä metsänhoitokysymys on mielenkiintoinen suomalaisestakin näkökulmasta, jos ajatellaan sitä, että mikä se idea on ollut. Että kun me sanotaan, että jos ihminen sanoo, että luontoa pitää hoitaa, mutta ne, ketkä ajattelee luonnon näkökulmasta, niin tietysti ymmärtää, että ei luontoa hoideta, vaan luonto hoitaa itse itsensä. Että ei meidän pidä pakottaa omia ideoitamme siihen päälle. Tämä tietysti liittyy hyötyyn ja territorioon myös. Mutta siis se todellinen taistelu Euroopan mittakaavassa käydään tällä hetkellä, mä sanoisin,
just tästä metsästä Puolassa, mä en tiedä miten tämä nyt oikein lausutaan, mutta Bielovica tai joku sen metsän nimi on, jossa on vieläkin niin Euroopan ainoat vapaana liikkuvat biisonilaumat. Siellä on susia, ilveksiä, karhuja, siis eläimiä, jotka on niin kuin kadonnut monesta paikasta Euroopassa. Ja tämä on täysin niin kuin koskematon alue. Ja jos me ajatellaan, että kuin sietämätöntä se on, että se voitaisiin, niin kuin, se voidaan vaan noin nopeilla päätöksillä lopettaa kaikki se, ja sitten sitä ei enää ole. Me puhutaan usein niin kuin sademetsien kaatamisesta ja tuhoamisesta niin kuin globaalissa mitassa, mutta meillä on niitä taisteluita myös ihan täällä Euroopan keskellä. Tämä liittyy tähän keskusteluun myös. Siinä kytkeytyy poliittiset prosessit, ekologia ja ajan käsite, kaikki oikeastaan yhteen. Ja sitten vielä museologia tässä projektissa. Nyt mä rupean miettimään, että me lähdettiin niin kuin tälle abstraktille tasolle, että me ei niinkään puhuttu tästä, niin kuin, tästä konkreettisesta teoksesta mitään. Pitäisikö palata alkuun ja sanoa jotain ihan vain yksinkertaisesti siitä niin kuin talosta. Nyt tavallaan ollaan puhuttu itse sen teoksen tai teon ympäriltä tässä nyt, mutta se mitä me nyt niin kuin konkreettisesti siis tällä hetkellä tehdään, niitä jos mä menen vielä vähän taaksepäin, eli minkä takia me yleensä tehtiin tämä ehdotus niin kuin Lönnströmille. Niin se johtui siitä, että ei vain siksi, että meillä oli mielestämme hyvä idea, joka on tosi vanha, ja sitten me ajatellaan, että no kato hei, että tuolla on niin kuin 100 000 euroa kuleksimassa, että uudelleen lämmitetään nyt joku progis ja otetaan rahat himaan. Me ei ajateltu sitä niin, vaan koska se on tietysti nykyään vaikeaa, ehkä enää uskoa, mutta meillä oli aika pitkään ajatus 90-luvun, 2000-luvun alussa, että me ei haluttu pitää gallerianäyttelyitä, me ei haluttu teoksia hirveästi museoon, vaan me ajateltiin, että me voitaisiin niin kuin tehdä projekteja niin kuin julkisissa tiloissa, ilman että me tarvitaan sitä taiteen sanaa tai sitä taideinstituutioa. Ja meitä harmitti aina, kun me tehtiin enemmän vielä siihen aikaan, niin paikkasidonnaisia teoksia. Ja meistä tuntui aina, että no ihan niin kuin museossa tai galleriatilassa, niin niissä ei ole mitään kiinnostavaa, koska ne on niin kuin tyhjiä valkoisia kuutioita. Että paljon kiinnostavampia on ne asiat, mitä tapahtuu niin kuin niiden ulkopuolella. Ja sitten me aina ajateltiin, että miksei olisi sellaisia museoita tai sellaisia organisaatioita, joilla vaan olisi se niin kuin, sanotaanko se toimisto, mutta niiden rahat ei menisi sen tilojen ylläpitämiseen ja niihin seiniin, vaan tehtäisiin projekteja aina niiden projektien omista lähtökohdista käsin. Ei niin päin, että meidän täytyy muokata meidän projektia niin, että se sopii tiettyyn tilaan. No sitten Ruotsissa esimerkiksi, onhan näitä ollut niin kuin Art Angel Englannissa muun muassa toiminut tosi pitkään, tehnyt tällaisia niin kuin komissiotyyppisiä teoksia, millä sitten etsitään se koko niin kuin tilat tai paikat ja se infrastruktuuri luodaan joka kerta uudestaan. Ruotsissa on ollut tämä Magdalena Malmin pyörittämä projekti, jonka nimeä mä en nyt muista. Niin sitten kun Lönnström teki tämän, että luovutaan seinistä, niin me ajateltiin, että kyllä, että me halutaan nimenomaan tehdä se nyt ekalla kerralla. Jos meitä ei olisi valittu tekemään tätä nyt ekalla kerralla, niin me ei oltaisi enää koskaan todennäköisesti tehty ehdotusta tähän. Koska siinä oli se, niin kuin, se symbolinen teko, jota me ikään kuin haluttiin myös tukea ja joka inspiroisi meitä. Että nyt luovutaan niistä seinistä, niin meillä on just nyt tähän ensimmäiseksi niin kuin ikään kuin pilottiprojektiksi niin just sopiva projekti. Ja me pidettiin niin kuin sitä tärkeänä, että me tuodaan se oma niin kuin panoksemme siihen myös. Ja hassusti ja ristiriitaisesti tavallaan, kun se museo luopui seinistään, niin sitten me ehdotetaan projektiin, missä sitten kuitenkin ostetaan yhdet seinät, eli talo. Eli tämä on oikeastaan niin kuin se tausta, eli lyhykäisyydessähän siis idea on edelleen se, että tulkoon se nyt sanotuksi, eikä pidetä sitä itsestäänselvyytenä, että kaikki tietää sen. Eli ajatus oli vain yksinkertaisesti se, että me hankitaan kiinteistö, talo ja piha, ja sitten me jätetään se silleen, me aidataan se. Me ei haluttaisi aidata sitä, mutta meidän on pakko aidata se.
ihan turvallisuuskysymysten takia. Niin siinä mielessä niin kun konkreettisena tekona tämä projekti on äärimmäisen yksinkertainen. Ostetaan paikka ja sitten sanotaan, että no nyt se on sitten tossa ja nyt sille ei enää saa tehdä mitään. Mutta se mikä siitä tekee mielenkiintoisen sen jälkeen on se mitä siinä ympärillä tapahtui. Me aloitettiin puhumalla ikään kuin asioista tämän itse talon ympäriltä, niistä käsitteistä eikä niinkään siitä konkretiasta. Siis jotenkin voisi itse asiassa sanoa, että tämä teos, Kronoksen talo, on jo tehty käsitetaiteen näkökulmasta, kun me ollaan esitetty se idea ja ihmiset rupeaa kuvittelemaan, että no millainen se Kronoksen talo on ja no mitä siinä sitten tapahtuu, tai ne rupeaa esittämään niitä vastaväitteitä, että miten te muka voitte niin kuin suojella jonkun tällaisen talon 1000 vuodeksi, tai miten se edes on mahdollista. Perinteisen käsitetaiteen näkökulmasta niin teos on jo tehty. Mutta meillä oli tärkeää, että meillä on myös, että se ei liiku vain ideoiden todellisuudessa, vaan että meillä on siinä se konkretia. Että vaikka kukaan ei koskaan, että jos me sanotaan, että me hankittaisiin se kiinteistö jostain keskeltä metsää, Pohjois-Suomesta tai Kainuusta, eikä me koskaan kerrottaisi edes, annettaisi niin kuin tietoon sitä osoitetta, niin siitä huolimatta tieto siitä, että se oikeasti on olemassa, konkretisoi sitä. Se, mitä mä sanoin aiemmin siitä vaikeudesta ajatella pitkällä tulevaisuuteen, niin yksi apuväline siinä on jokin, mikä on äärimmäisen konkreettinen. Se jotain, mihin sä voit niin kuin tarrautua kiinni. Niin siis oli tärkeää, että se talo on sitten myös oikeasti olemassa. Eli oikeastaan sitä me tällä hetkellä nyt etsitään. Ja tuossa julisteessa sen periaatteessa, toi on tommonen niinku ehkä ikoninen teksti, toi on niin kuin ostoilmoitus toi juliste. Että halutaan ostaa tai otetaan vastaan lahjoituksena omalla tontilla sijaitseva mökki tai rintamamiestalo pitkäaikaista taideprojektia varten. Suosimme haja-asutusalueella tai erämässä sijaitsevaa kohdetta, joka ei rajaudu tiehen. Missä tahansa päin Suomea tontin ja talon koolla ei ole väliä. Talo voi olla asuttu, tyhjillään tai purkukuntoinen. Piharakennukset, hedelmäpuut, marjapensat ja pala metsää ovat plussaa. Tuossa on itse asiassa kaikki, tota kirjoitettiin aika kauan, jos lähtisi meidän niin kuin ilmoitusta purkamaan, niin siinä oikeastaan esitetään niin kuin jo väitteitä ja vastaväitteitä myös. Esimerkiksi, että miksi, kun me sanotaan rintamamiestalo, niin miksi me sanotaan, että rintamamiestalo on ideaalinen talo. Se ei tarkoita, että sen pitää olla rintamamiestalo loppujen lopuksi, mutta jos puhutaan tästä konkretiasta ja siitä, että kaikki ei pääse sinne, koska joko me ei kerrota, missä se on tai siinä on aita, niin uskaltaa väittää, että suurin osa suomalaisista, kun sanotaan, että se on rintamamiestalo, niin pystyy kuvittelemaan itsensä sen talon sisälle. Koska useimmat on ollut rintamamiestalossa, se on tyyppitalo, niin siinä on ikään kuin se samaistumisen tarttumapinta, se on kaikkein niin kuin laajin. Sitten siinä sanotaan, että sen pitää olla omalla tontilla. Tämä liittyy aika itsestäänselvä. Se liittyy siihen, että jos se on vuokrasopimus, niin se on jo hyvin prekaarinen se olosuhde, koska vuokrasopimus voidaan aina purkaa. Pitkäaikaista taideprojektia varten siinä lukee sen takia, ja me ei oltaisi haluttu sitä taidetta tässä mainita, koska taide on tietyn tyyppinen jänispassi myös, että joskus niin kuin taiteen varjolla saa asioita tehokkaammin tai helpommin tehtyä. Se kääntöpuoli on aina sitten tietysti se, että voidaan sanoa, että no mutta se on vain taidetta, että se on vaan tämmöistä niin kuin mielikuvittelua. Mutta ehkä sitten, koska tämä kuulostaa jonkun mielestä, tämmöinen ilmoitus voi kuulostaa myös epäilyttävältä, niin sitten se on kuitenkin niin kuin läpinäkyvämpää ja rehellisempää sanoa, että okei, me tehdään pitkäaikaista taideprojektia. Haja-asutusalue tai erämaa, joka ei rajaudu tiehen, toinen itsestäänselvä tämmöinen niin kuin konkreettinen tai realistinen ehto, koska jos meillä on siinä tie, niin siihen liittyy tiettyjä juttuja. Jos siinä on tieyhdistys, siihen liittyy tiettyjä juttuja, tiemaksuja, tiekokouksia. Eli sen pitäisi olla mahdollisimman niin kuin omavarainen niin, että me ei jouduta niin kuin vuosittain neuvottelemaan koko ajan sitä uudestaan. Eli ne on niin kuin sisäänkirjoitettu jo tuohon ilmoitukseen jo muutamat ehdot. Se ei tarkoita, etteikö me niin kuin tehtäisi toisin, mutta toi on ehkä tuommoinen niin kuin ohjelmajulistus. Ja sitten tosiaan sanotaan, että tosiaan se paikka ei ole merkitsevä meille, se voi olla mistä tahansa Suomessa.
sillä koolla ei ole merkitystä, eikä myöskään sille, että onko se nyt asuttu tai tyhjillään tai onko se purkukuntoinen. Se on oikeastaan meille samantekevää. Ehkä ihannetapauksessa sieltä löytyy vielä sisustusta sisältä, jolloin siellä on useampi leijeri, erilaisia elämänjälkiä, erilaisia niin kuin aikatasoja. Ja sitten nuo piharakennukset, hedelmäpuut, marjapensat ja pala metsää, se liittyy vielä siihen, että ihannetapauksessa se on ikään kuin mikrokosmos, se Kronoksen talon alue, jolloin siinä niin kuin kulttuuri ja luonto samassa paketissa. Meillä on jotain ihmisen rakentamaa ja sitten meillä on metsää. Ja useimmiten tietysti Suomessa se, mikä on rakennettu, on itse asiassa rakennettu siitä metsästä otetusta materiaalista, eli puusta. Ja sitten näiden kahden ääripään väliin, eli metsä, joka edustaa luontoa, talo, joka edustaa kulttuuria, niiden välissä on tämä aina elävä vyöhyke, joka on ihmisen järjestämä luonto, eli puutarha. Ja siihen liittyy hedelmäpuut ja marjapensaat, eli ne on ihmisen järjestämää ja hyötykäyttöön ottamaa luontoa, eli se on se välihomma. Eli me ollaan mietitty se kaikista noista näkökulmista. Et sitten se, mitä se on niinku reaalisesti, sitä me ei tiedetä, mutta on tietty idea, jota kohti me pyritään, koska silloin me uskotaan, että ihannetapauksessa niin siinä on niin kuin jo materiaalisesti sisäänkirjoitettuna mahdollisimman laaja otanta niistä ideoista, joita me halutaan käsitellä tässä teoksessa. Niin, no meillä on varmaan vielä puhuttu siitä tavallaan siitä, että tietysti tässä on, kun mennään ihan sille tavallaan se konkreettinen taso justiinsa jälleen kerran palataksemme siihen, niin mitä, me tullaan dokumentoimaan sitäkin keskustelua tavallaan, että meidän täytyy niin kuin yrittää pohtia just sitä, että miten ihmeessä tämmöinen, kun me pyritään tosiaan niin kuin rajamaan tämä pois semmoisen niin kuin ihmisen toiminnan piiristä ja niin kuin, semmoista ihmisen hyötyajattelun piiristä, että se suljetaan tavallaan kaiken tämän ulkopuolelle. Niin, omistusoikeus ja vapaavyöhykkeet, niistä aiheista ehkä. Niin, no omistus on erittäin tärkeä, eli me ollaan jouduttu sitä keskustelemaan ja miettimään sitä asiaa, että niin kuin, mihin tämmöinen, tai tämä projektihan ei sinänsä niin kuin voi epäonnistua. Me tiedetään, koska tämä kuitenkin on niin kuin osa sitä keskustelua ja sitä prosessia, mitä me tehdään tässä näin, että jos me todetaan, että niin kuin esimerkiksi omistusoikeus on niin vahva tämmöinen tekijä, että me ei voida yksinkertaisesti purkaa sellaista asiaa kuin omistajuus. Ja meidän täytyy miettiä sitten tavallaan niin kuin siitä lähtökohdasta, sitten, että jos me pyritään todella niin kuin, tietyllä tavalla myös suojelemaan tämä alue, niin miten se voi olla mahdollista? Tapahtuuko se sitten niin kuin, millä muodoin, millä keinoin, niin onko se, me joudutaan niin kuin tavallaan, ehkä alkuvaiheessa me ajattelin, että me pyritään purkamaan se omistajuus ja niin kuin tavallaan haastaa sellainen käsite kuin omistajuus kokonaan, mutta näyttää siltä, että se tulee olemaan erittäin vaikeaa. Mutta meidän pitää ehkä sitten tässä niin kuin tavallaan tapahtuu juuri se, että me neuvotellaan koko ajan tätä asiaa uudelleen ja joudutaan kääntämään tätä asiaa ihan niin kuin tavallaan ihan toisenlaiseksi, mitä me itse, meilläkin on tietynlaiset niin kuin esiolettamukset ja
kuvitelmat ja ajatukset, miten tämä menee, mutta sitten täytyy niin kuin pystyä myös niin kuin kääntää oma niin kuin perspektiivi ihan nurin ja miettiä, että miten se suojelu tai tavallaan tämmöinen niin kuin tämän ajan tilan tämmöinen niin kuin, jättäminen silleen, niin kuin me kutsutaan, niin on mahdollista. Ja se voi tapahtua niin kuin semmoisen jaetun niin kuin omistajuuden kautta, tai siinä on niin monia tavallaan, että tämä on, kun asiat menee niin kuin konkreettiselle tasolle, niin ei me koskaan niin kuin jouduta meidän aikaisemmissa tavallaan, jotka voisi sanoa olevan enemmän käsitteellisiä teoksia, niin kuin meillä on ollut teoksia, jotka niin kuin hyvin, niin kuin, just jo ihan 90-luvun lopussa meillä on ollut semmoinen kirjoitettu teos, joka on käytännössä hyvin paljon tämä sama asia. Mutta ei me jouduttu tähän keskusteluun. Nämä on ihan uudenlaiset niin kuin, tavallaan. Niin se keskeinen pointti on siinä oikeastaan just se, että mistä Visa puhuu, että jos ajatellaan niin kuin prosessista, niin tietysti siinä on se, että kun tekee paikkasidonnaista teosta, niin siinä on aina kysymys dialogista meidän tekijöiden ja sitten sen kohteen välillä. Ja sun on oltava riittävän joustava siinä. Riittävän joustava, et sä vaan lyö päätä seinään, vaan sun täytyy ymmärtää, että se kohde ja asia, jota sä työstät, puhuu aina myös sulle. Ja se on vuoropuhelua. Vaikka se vuoropuhelun toinen niin kuin puolisko ei edes olisi niin kuin, sanotaanko inhimillinen. Se voi olla olosuhde tai se voi olla käsite tai se voi olla luontoa tai se voi olla puu tai se voi olla nyt sitten just niin kuin tontti. Niin siinä on kyettävä sellaiseen keskusteluun. Ja tästä tullaan siihen, mitä Visa sanoi just siitä, että jos me otetaan oma projektimme tosissaan ja me ei ajatella ensisijaisesti taidetta, vaan ensisijaisesti suojelua, eli siis luontoa, eikä pelkkää kuvaa luonnosta, niin silloin meidän täytyy toimia ei idealisteina, vaan itse asiassa realisteina. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen juttu, koska se, mitä Visa sanoi siitä omistusoikeudesta, että me haluttaisiin, että se olisi vapaavyöhyke, koska siis omistusoikeus ei ole itsestäänselvyys suhteessa luontoon. Jos me ajatellaan alkuperäiskansoja, niin se yksi keskeinen syy, miksi niin kuin alkuperäiskansoilta on voitu riistää niiden maat melkein missä tahansa maailmankolkassa, on se, ettei niillä ole ollut omistusoikeutta, koska alkuperäiskansat on ymmärtänyt, että he ei omista territoriota. No sitten kun sinne tulee eurooppalaisia ja ne kysyy, että no kuka tämän omistaa ja ne ei ymmärrä, mitä omistaminen tarkoittaa, niin ne maat voidaan ottaa pois, koska okei, eihän niitä omistanutkaan sitten kukaan, niin nyt me voidaan ottaa ne. Ja se on meidän hirveän tärkeä niin kuin eettinen ja poliittinen kysymys se, että miten sitä paikkaa ei omisteta. Meillähän on esimerkkejä sellaisista paikoista, niin kuin napa-alueet, kansainväliset merialueet, avaruus, rajavyöhykkeet, jotka ikään kuin on niin kutsuttuja ei kenenkään maita. Niin sanotaanko sillä idealistisella tasolla, me pyrittäisiin ainakin julistuksen tasolla julistamaan tämä alue ei kenenkään maaksi. Mutta jos me asetetaan tässä projektissa luonto taiteen edelle, niin silloin itse asiassa saattaa hyvinkin kääntyä niin, että paras tapa suojella joku alue ei suinkaan ole se lakien tasolla tapahtuva suojelu, mitä mä sanoin, koska nämä suojelupäätökset voidaan aina purkaa, vaan itse asiassa pelata markkinatalouden ja omistajuuden ehdoilla. Viranomaiset ja myös muut pelurit tällä kentällä kunnioittaa enemmän sitä omistusoikeutta kuin niitä muita lakeja, esimerkiksi suojelupäätöksiä. Ja siinä mielessä, niin kyyniseltä kuin se meidän mielestä tuntuukin, niin mahdollisesti paras tapa suojella alue on hajauttaa se omistajuus. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että miten monimutkaiseksi tämmöinen suht yksinkertaisen oloinen projekti menee aika nopeasti sitten, kun sitä oikeasti alkaa tekemään ja sitä niin kuin käymään sitä dialogia. Ja tämä just on se, että jos joku esittää meitä kohtaa kritiikkiä, että
no onpas tää nyt idealistista ja eihän tuommoista nyt noin vaan voi tehdä, että tosta vaan 1000 vuodeksi jätetään silleen. Niin tottahan toki me se tiedetään, mutta ne kysymykset pitää esittää. Ja se on niinku keskeinen osa sitä teosta silloin. Kaikki ne, sanotaan, että se loputon ei-vastauksien niinku vyöry, jota me mahdollisesti saadaan osaksemme, niin se on keskeinen osa sitä teosta ja silloin se on vastaus kysymykseen. Meidän kysymys on ollut, voiko näin tehdä, koska meidän mielestä näin pitäisi tehdä. Ja jos se vastaus on, että nyt vaan ei voi tehdä, niin se on ikään kuin sen teoksen lopputulema, jos me ajatellaan teosta kysymyksenä eikä niin kuin statementtina tai teesinä tai julkilausumana. Tämä on hyvin tärkeä ymmärtää ja se pitää myös itse pitää prosessissa koko ajan kirkkaana itselleen, että ei niin kuin lukkiudu tiettyyn ajatustapaan, koska yhtäkkiä niin kuin pitää päästä sen boksin ulkopuolelle ja sitten tajuta, että ai niin, mutta jos me kiepautetaan tämä toisinpäin, niin nyt me nähdään tämä ihan eri tavalla. Se tekee tästä tietysti niin kuin tavallaan työlästä ja tavallaan niin kuin kiinnostavaa. Ja siinä on semmoinen niin kuin erikoinen projektin tekologiikka itse asiassa, että jotta sä voisit yleensä tehdä tämän tyyppisiä projekteja, niin sä et saa ajatella asioita liian valmiiksi ennen kuin sä lähdet tekemään. Koska sä voisit keksiä loputtomasti väitteitä ja vastaväitteitä niin paljon, että sit sä päätyisit siihen, että no ei tätä kannata tehdä, kun ei se kuitenkaan onnistu. Mutta sillä hetkellä, kun sä tajuut, että kysymys ei ole onnistumisesta perinteisessä mielessä, niin silloin sä tiedät, että no okei, me voidaan vaan vähän heittäytyä, että me saadaan tämä homma alulle, vaikka me tiedetään niin kuin silleen vähän siellä niin kuin tajunnan rajamailla, me ei ole niin kuin se ennakko-oletuksia on, että no okei, ehkä on tiettyjä vaikeuksia, joita me tullaan kohtaamaan. Mutta niillä kysymyksillä tai epäilyksillä ei saa antaa alkuvaiheessa valtaa, koska ensin pitää lähteä tekemään ja sitten sen jälkeen katsoa, että mitä siitä seuraa. Se on ehkä sen tyyppinen niin kuin strategia, mitä me ei olla ennen käytetty. Me ollaan tykätty suunnitella aina aika tarkkaan. Myös meidän paikkasidonnaiset teokset, kun mä puhuin siitä dialogista, että me ollaan tykätty silti siitä, että meillä on niin kuin tietty kontrolli siinä. Että siinä mielessä tämä on uudenlainen taktiikka myös. Tuossa voisi ehkä tuoda esiin, että tavallaan tämä menee aika mielenkiintoiseksi siinä vaiheessa sitten, kun talo on hankittu tai se paikka, kiinteistö, niin sen jälkeen me pyydetään sellaisia lausuntoja ja asiantuntijaraportteja sitten niin kuin sitä konkreettisesta paikasta lähtien, että siellä tulee olemaan niin kuin varmaan maankäytön tämmöisiä juridiikkaan perehtyneitä asiantuntijoita ynnä muita, jotka niin kuin sitten arvioi, miten tästä lähdetään sitten konkreettisesti eteenpäin. Ja tavoitteena, kun on tämä meidän tavoittelema 1000 vuoden aikajakso. Ja todennäköisesti sinne hamaan jonnekin. 1000 vuotta on meille niin vaikea todellakin kuvitella, että minkälaista sivilisaatiosta siinä vaiheessa on kysymys, vai onko ihminen enää olemassakaan. Sitäkin voi miettiä. Me voidaan onnistua kyllä aika hyvin näillä meidän teknologisilla välineillä niin kuin kääntää tämä maa aika toisenlaiseksi. mutta joo, siis tämä menee hyvin konkreettiselle tasolle joka tapauksessa sitten, ja jälleen kerran niin kuin, miten nämä asiantuntijat pystyvät niin kuin tuomaan tähän prosessiin uutta. Että kyllä minusta se on erittäin mielenkiintoista siinä vaiheessa sitten kyllä. No, mä kirjoitin tämän kysymyksen, mutta sitten hetken päästä joudun teistä vastata. Mutta tässä loppuvaiheessa tuli mieleen tämä sijainti. Tuolla Olkiluodossa varmaan valtaisten alueen, niin eikö siellä niin ollut tällaisia taloja, jotka joutuvat muuttamaan pois, että se olisi strategisesti hyvä paikka löytää joku talo, onko siellä enää sellaista? Siinä olisi sitä aikaperspektiiviä. Joo, ei me olla sen enempää. Onko siellä sellaista tyhjälleen jätettyä taloja, joiden omistajien oli pakko, joka pakko muodostettiin? Niin, mutta ne olisi kuitenkin jäänyt sinne. Joo.
Niin tuollaisia paikkoja on maailmassa tietysti niin kuin joko just tälleen tehdään, että se on vallattu, tai sitten jos nyt ajatellaan Tchernobyliin, niin myös, että sinne on jäänyt. Se liian alleviivaa. Se on vähän alleviivaa, ehkä se johtuu siitä, että me ei olla niin kuin tässä kohtaa aktiivisesti enää mietitty. Me ollaan ikään kuin omasta mielestämme käsitelty se onkalokysymys meidän aiemmassa Abelland-animaatiossa. Senhän niin kuin teoksen lähtökohta on Olkiluodon toi onkalo ydinjätteen loppusijoituspaikka, vaikkei sitä teosta katsomalla nyt mitenkään voisi ikinä tietääkään, ellei me sitä kerrota, mutta miksi lähdettiin aikanaan tätä kyseistä animaatioinstallaatioa tekemään, niin se itse asiassa oli artikkeli, mikä me luettiin onkalon rakentamisesta. Ja se oli yksi, niin kuin se on ollut, me ollaan tehty sitä Abellandia aika kauan, että siinä me just pohdittiin tätä toisenlaisia aikakestoja, osittain myös sitä insinööriutopiaa, joka siihen liittyy. Meillä oli tietysti itse asiassa tapauksessa niin tämmöinen, miten mä sanoisin, romanttis, punavihreä näkökulma siihen asiaan, mutta tuossa kun me ton geologin kanssa juteltiin, ja hän oli itse asiassa päässyt käymään siellä, ja me kysyttiin, no mikä on geologin mielipide tästä, niin hän sanoi, että vaikka hän ideologisesti on sitä kaikkea vastaan, niin tiedemiehenä hänen on pakko myöntää, että kyllä se on ihan turvallinen, että ei sieltä mitään vuoda. Et se oli mielenkiintoinen, että hänkin joutuu sanoa sen, että siinä on kaksi asiaa, että meillä on niinku tiettyjä tieteellisiä faktoja ja sitten meillä on niinku niitä ideologioita, että niitähän täytyy sitten kummallisesti niinku pyöritellä suuntaan ja toiseen. Mutta joo, me ollaan tavallaan, niinku, että me ajateltiin, että tää niinku, tässä on niinku sellaista sukulaisuutta siihen aihepiiriin tavallaan, onkalossa me puhutaan 100 000 vuodesta, oliko se niin? Mutta mä muistan, että yhtiö on sanonut, että se mikä sen ikään kuin mikä on se kaikella, mikä rakennetaan nykyään, niin pitää määritellä käyttöikä kaikille esineille ja taloille ja asioille. Niin siinä on niinku tällaisia. Mutta se oli itse asiassa se oli kiinnostava juttu, koska jos me ajatellaan, että annetaan luonnon niin kuin kasvaa yli ja niin kuin kulttuuri, niin annetaan sen kulttuurin rappeutua siinä, niin tavallaan siinä onkalon insinööriutopiassa, niin sitten taas ajatellaan, että kun se on täynnä se sijoituspaikka, niin sen jälkeen se käsittelylaitos puretaan ja siihen paikalle istutetaan metsä. Eli se on tällainen niin kuin, miten mä nyt tämän sanoisin suomeksi, niin kuin itse aiheutetun muistimenetyksen olosuhde. Ja vielä niin kuin hyvin suomalaisella tavalla tehtynä, että me istutetaan metsä siihen päälle ja sitten me huokastaan helpotuksesta ja sanotaan, että kuin sitä ei olisi koskaan ollutkaan. Mutta kaikki mikä haudataan, niin joskus se sieltä nousee. Etenkin jos kysyy geologilta, että ehkä tässä tapauksessa siis geologi ei miettinyt riittävän pitkälle. Toisaalta sitten me tullaan puoliintumisajan kysymyksiin, että kauaksi on niin kuin itse asiassa haitallista. Esko Valtaoja sanoi just aikaisemmin, kun tästä keskusteltiin, hän just niissä aikaperspektiiviin, että no sillä ei ole mitään merkitystä tämän maailmankaikkeudelle. Niin. Niin siinä on taas vielä yksi, että kun on puhuttu näistä aikaskaaloista, että mikä siinä on mielenkiintoista just siinä Kronoksen talossa, että jos meillä on niin kuin viimeiseltä asukkaalta taloon jäänyt kuppi keittiön pöydällä, niin miten niin kuin pakeneva se on. Ja sitten me voidaan niin kuin muuttaa aina, riippuen, että keneltä kysytään, niin sitä mittakaavaa niin kuin virkamiespäätösten mittakaavaksi tai arkeologin mittakaavaksi tai geologin mittakaavaksi tai kosmologin mittakaavaksi. Niin sitten se muuttuu aina vähän sitä mukaan, että ajastahan siinä ennen kaikkea on kysymys sitten loppujen lopuksi, mutta ei sellaisesta abstraktista ajankäsittelystä, vaan ehkä silleen poliittisemmasta tavasta ajatella aikaa abstraktiona. Oletko semmoista ottanut huomioon, että ellei tämmöistä nyt löydy, tällaista ihanaa paikkaa,
niin te tekisitte tämmöistä uudisvaivaajatyötä, eli te löytäisitte jonkun ihanan riihen ja aitan ja navetan ja tämmöisiä, te salaperäisesti hiippailisitte syystyneenä öinä ja kantaisitte ne tavarat jollekin tyhjälle tontille, joka te olette niinku myös tällä tavalla hankkineet ja sitten rakentaisitte sen paikan itse ja se olisi sitten siellä ja kukaan ei tietäisi missä se on. Sitten se historia alkaisi vasta siitä. Niin. Joo, me itse asiassa pohdittiin, me mietittiin jossain vaiheessa, että meillä on 2 vaihtoehtoa, että etsitään olemassa oleva, tai sitten me mietittiin, että no mitä jos me rakennettaisiin se itse just, mutta sitten mitä mä tuossa puhuin aiemmin, niin me koettiin, että just nimenomaan se, että se historia alkaa vasta siitä hetkestä ja sitten tulee kysymys, että miksi se piti rakentaa ja se on liian taiteellista ja miksi edes on sitten talo tai miksi me rakennettiin jotain ja sitten niin kuin jätettiin se sitten sille, että eikö olisi itse asiassa ollut parempi olla tekemättä mitään, jos me niin kuin ollaan uskollisia sille, mitä me tässä nyt väitetään, että me ei haluta niin kuin me halutaan muokata sitä todellisuutta niin kuin ikään kuin mahdollisimman vähän, että me ei haluta rakentaa tai me ei haluta jättää jälkeä sinne. Ja ei se kuulu asiaan. Siis se, että kun se rajaaminen on just se on se omistus, että mehän ei esimerkiksi se aita nousi hirveän niin kuin voimakkaasti esiin tuossa keskustelussa, koska just se on konkreettinen asia. Se niin kuin auttaa hahmottamaan sen idean niin kuin konkreettisien elementtien kautta. Talo, piha, aita. Vertaisiko tuollaisella aidalla sopii? Joo, todennäköisesti tuommoinen niin kuin verkkoaita. Ei siis me haluttaisi aitaa lainkaan, mutta se on oikeastaan realismi. Tai voidaan ajatella, että jos sulla on aita siinä, niin silloin mitä realismilla on tekemistä? no silloin tekemistä sinänsä, että silloin kun joku menee sinne ja tappaa itsensä siellä, niin me ollaan syyllisiä ainakin niin kauan, kun se on meidän omistuksessa. Se on yksinkertaisesti vastuukysymys. Se itse asiassa on niinkin tylsämielinen taiteen näkökulmasta, että meidän pitää miettiä vastuuta ja turvallisuutta. Et me ei todellakaan ajateltu niin, että joku voisi ajatella sen niin päin, että on aita sen takia, että se aita on ikään kuin rajaamisen väline. Siis että käytetään aitaa ohjaamaan havaintoa ja sitten niin kuin ohjaamaan ajatuksia tiettyyn suuntaan. Niin, että se merkkaa sen, niin nimenomaan. Mutta se ei niin kuin ole meillä luontaista toimintaa ja se aita häiritsee ihan hirveästi, kun on käynyt katsoa noita joitain kohteita, niin sitä aina miettii, että no miltä tässä nyt se aita näyttää ja sitten se ajatus on, että no aika kamalalta. Että ei tässä nyt oikeastaan saisi olla sitä aitaa, mutta sitten se kuitenkin on oltava se aita. Et se on vähän semmoinen niin kuin yksi näitä niin ihan keskeisiä juttuja. Sanotaan, että se aita ei ole sen käsitteen ytimessä. Siis noin periaatteessahan omistusoikeus jälleen kerran niin, turvaa sen territorion, kyllä, sinänsä. Ja se, että jos siinä saadaan niin kuin suojelupäätöksiä. Mutta todennäköisesti siinä on silti oltava se aita ympärillä. Sitten taas... Niin se on. Sitä mä en oikein tiedä, että miten sitten, että sinnekin voi joku nousta maihin. Ne on semmoisia mielenkiintoisia kysymyksiä. Niin, saarelaisissa olisi niin tavallaan luonnolliset rajat tietenkin, mutta kyllä sinne suomalaiset veneellä pääsee kuitenkin vielä. Niin ja vesi nousee. Niin, niitähän on merenpohjassa kyliä tietyissä niin kuin noissa keinojärvissä ja altaissa, niin maailmalta löytyy esimerkkejä kyllä hukutetuista kaupungeista, ei edes hukkuneista. Eli mitä ne ei tarjottu vielä siis? Kyllä, on kyllä siis, kyllä me ollaan, on tarjottu ja me ollaan aktiivisesti itse myös etsitty, mutta sanotaan näin, että jos me nyt pidetään kiinni tästä 1000 vuodesta, niin ei kannata hötkyillä tässä kohtaa. Olisi kiva, kun se alkaisi. Olisi hauska, jos se pääsi alkamaan.
se on itse asiassa... Sanoit, että voidaan aloittaa ilman, että 1000 vuotta on valmiiksi pureskeltu. Itse asiassa se on jo alkanut. Me ei vaan olla vielä sitä valittu. Prosessihan on jo alkanut tietysti. Et me vaan saavutaan paikalle ja sanotaan, että tuo. Et jos ajatellaan tätä niin kuin sanotaan käsitteellistä näkökulmaa. Valokuvaaja on löytänyt niin paikkoja, rakennuksia, jotka on Pupujussi ja Linnut ja muut juurisia. Hän löytänyt. Joo, Villamolla on se hieno kirja. Tuo kirja löytyykin täältä näin. Ja Männikkö Esko on kuvannut kauan niitä taloja myös. Siinä mietittiin silloin pitkään, että tavallaan että me mietittiin niitä erilaisia tapoja, että me kartoitettiin, että millaisia vastaavia projekteja on tehty, että niitä on kuvattu ja mitä eri juttuja on niin kuin näiden kanssa tehty. Me pohdittiin, että onko tässä niin kuin riittävästi enemmän kuin niissä, ja sitten me todettiin, että periaatteessa kyllä, koska se on kuitenkin niin vahva just se konkreettinen niin kuin omistamisen ja suojelun näkökulma, että se ei tosiaan vaan palaudu pelkäksi kuvaksi, koska kyllähän sä nyt voit, mistä tahansa sä Suomessa asut, niin ei sun tarvitse montaa kilometriä lähteä kävelemään, kun sä näet hylätyn talon. Mutta se tarkoittaa sitä, että ne on aina niin kuin jossain määrin niin siinä epävarmuuden tilassa. Jopa jos me ajatellaan just Pripyatia, Tšernobyliin, niin vaikka niin sitä pidetään silleen, niin sen raunioromanttisen matkailun ehkä pääkohteena nykyään, niin ei sekään niin kuin, tavallaan se on vaan sen takia eristetty, että siinä on niin kuin turvallisuuskysymyksiä, mutta se on silti ehdollista, että sillä hetkellä kun se määritellään turvalliseksi paikaksi, niin se kolonisoidaan uudestaan ihmisen toimesta. Tämä on just se, että on monia paikkoja, että mikä tahansa talo, jolla ei silloin mitään suojaa itse sillä niin kuin lahoavalla talolla, niin se voidaan milloin tahansa purkaa, kuka se sitten omistaakaan tai muuta. Ja tämä on ehkä siinä just se, että me oikeasti yritetään tarttua siihen ja sanoa, että niin ehkä joo, toi olikin muuten pointti, mitä ei tullut silleen suoraan sanottua, että puhuttiin niin monimutkaisesti ehkä välillä, että jos ajatellaan niin kuin suojelu, tai enemmän se museologinen taso tuossa teoksessa, että meillä on luonnonsuojelu, johon kuuluu semmoisena ajatuksena, että me palautetaan se ympäristö luonnon tilaansa. Sitten toisaalta meillä on rakennusperinnön suojelu, jossa usein ideana on myös palauttaa se rakennus tai säilyttää se alkuperäisessä asussaan tai restauroida se alkuperäisen asunsa. Molemmissa niin kuin käsitteissä on tämä alkuperäisen ajatus, mikä jossain määrin niin kuin aika absurdi itse asiassa. Ja koskaan näitä kahta asiaa ei käsitellä yhtenä nippuna. Eli miten me voitaisiin suojella yhtä aikaa sekä luonto että rakennusperintö ikään kuin. Ne on niin kuin kaksi kategoriaa niin kuin virkamiestasolla, mitkä ei sitten kohtaa. Ne voi, niin kuin siis, niillä voi olla kohtaamisia. Esimerkiksi silloin, kun me suojellaan joku alue niin kuin luonnonsuojelulailla, niin sinnehän voi jäädä myös talo sisälle. Me ollaan keskusteltu tästä luonnonperintösäätiön kanssa. Itse asiassa heillä on muutama sellainen kohde missä just näin on käynyt, ja me tavallaan käydään läpi sekin vaihtoehto, että on jo suojeltu metsä, jossa on jo talo jäänyt sinne sisälle. Että siinä on semmoinenkin niin kuin mahdollisuus ikään kuin, että ikään kuin suojelemalla yksi tullaan suojelleeksi toinen sattumalta, mutta sitten se menee yleensä näin päin. Mutta meitä on kiinnostanut just se, että sanotaan, että ei ole mitään alkuperäistä, eli luonto ja kulttuuri on täysin niin kuin toisiinsa kytkeytyneitä ollut jo niin kauan, tai ei itse asiassa niin kauan, siis ihmisen aikana ja sanotaan viimeisen 100 vuoden aikana tai 200 vuoden aikana, että niitä on aika erikoisesti itse asiassa erottaa toisistaan, että ne on ihan niin kuin tasa-arvoisia ikään kuin se ihmisen vaikutus luontoon ja se luonto itse, mutta mitään alkuperäistä ei sinänsä ole. Ehkä sellaisena tarkennuksena myös siihen, kun me sanotaan, että me kielletään se alue ihmisiltä, niin
sehän on vaan niin kuin, fyysiseltä niin kuin hyvin konkreettiselta niin kuin tunkeutumiselta suojattu ikään kuin, koska eihän se ole missään tyhjiössä, se on ihmisen vaikutuksen alainen niin kuin kaikki muukin koko ajan luonnossa, myös se paikka tietysti niiden päätösten ja niiden päästöjen takia, mitä ihmiset tuottaa ja miten ihmisen toiminta muokkaa ekosysteemejä. Että on liian romanttista ajatella noiden alkuperäisyyksien niin kuin näkökulmasta mitään asioita. Et se ei oikeastaan johda mihinkään muuhunkin semmoisiin kehäpäätelmiin. Niin. Siitä mä tavallaan tuli vielä mieleen se, että niin kun joskus mainittiin se meidän vanha teos, joka oli tämmöinen just mielikuvaharjoitus, että näitä kuvitteluharjoituksia, että kuvittele joku paikka, mitä sille tapahtuu. 90-luvun lopussa tehtiin näitä. Niin tavallaan tämä on mun mielestä myöskin, niin kuin täällä on tämmöisiä harjoituksia tuolla pöydällä, niin tavallaan tämähän on myöskin sellainen, että niin kuin jokainen myös joutuu niin kuin itse pohdiskelemaan näitä, just että mikä tämä Kronoksen talo on ja niin kuin, että se on aika tärkeä mun mielestä niin kuin tavallaan sellainen käsitteellisesti tämä kysymys, että niin kuin, ja varsinkin, koska jokaisella syntyy joku mielikuva. Nyt teilläkin on varmaan jokaisella joku mielikuva, että te olette nähnyt ehkä jonkun semmoisen rakennuksen jossain. Ja, niin kun, ja tavallaan sitten niin kun kysymys tästä pitkästä ajasta, mitä se voi tarkoittaa. Niin. No niin, mutta joka tapauksessa tämä niin kun haastaa teitä tavallaan niin kun pohtimaan näitä kysymyksiä. Ja niin kun Teillä on sitä aikaa nähtiin Pentti Linkola siellä talossa. Anteeksi? Linkolan talo. Linkolan talo. Tämä on varmaan halukas yhteistyö. No me ollaan, niin kuin sanottu, niin Luonnonperintösäätiön kanssa niin kuin keskusteltu. Linkolahan on edelleen puheenjohtaja. Joo. Mut siinä on tiettyjä, tämä Linkolan juttu on, siinä on päällekkäisyyksiä, mutta mä en halua siitä sen enempää puhua. Me ollaan pohdittu niitä juttuja, tai meillä on yksi toinen projekti ollut myös, mikä liittyy Linkolaan itse asiassa. Siinä on päällekkäisyyksiä myös tämän projektin kanssa, niin kuin meillä aina on projekteissa. Tavallaan se Linkola-projekti ikään kuin loppuu siihen, mistä tämä Kronoksen talo alkaa tavallaan, jos tarinoita ajattelee. Mutta joo, se Linkola on siinä niinku Linkola ja Linkolan talo ja Linkolan hahmona, niin ne on erittäin kartalla meillä, mutta siinä on tiettyjä seikkoja. Joo, silleen, no joo, mä nyt niistä aiheista sano sen enempää, mutta siinä on kaikenlaisia kysymyksiä. Niin, ja sitten on tiettyjä henkilökulttia ja kaikkea muuta. Tässä projektissa ei ole kyse niin kuin ihmisistä sit kuitenkaan. Et kuka sitten siinä talossa viimeksi on asunut. Talo voi olla asuttu. Niin voi, mutta ei nyt tietenkään niin, että se jää sinne asumaan sinne aidan keskelle. Lähinnä tarkoittaa tuossa niin myynti-ilmoituksen tasolla luonnollisesti sitä, että me ei siis etsitä niin kuin jotain hylättyä taloa. Et yhtä hyvin me voidaan ostaa, jos joku haluaa myydä oman talonsa, missä hän vielä asuu. Kai saisi asua siinä ja luonnollinen teillä poistaa vasta. Sehän olisi kaunista. Joo, siinä olisi vähän sellainen eläintarhantuminen ehkä. Tiettyjä eettisiä kysymyksiä. Eiku pappari. Naiset on pitkäikäisiä. Mutta mikä kiire tässä on? Sen kun tuossa alustui tästä omistusoikeudesta ja päätösvallasta ja muusta, niin niistä Puolan metsistä puhuit, että jos ajatellaan näitä utopia-asioita, että olisi niin mahdollista, että me voitaisiin päättää näistä Puolan metsistä ja saksalaiset päättää Suomen metsistä. Että jos ajattelee näitä metsäkoneeseen kahvettiin, että niitä ei ole 10 vuotta enää ollut ollenkaan.
Ja siinä on syy on semmoinen, että ei ole mitään metsiä, mitä puolustaa. Sepä. Ne on kaikki hävitetty. Niin. Ja joku Brasilian sademetsät, niin me voitaisiin päättää niistä, eikä suinkaan ne, jotka siellä. Niin. Ja samalla Raumalasta voisi antaa konsulttia pois New Yorkiin, se on iso herrantaa, että pannaan asfalttia verrastolla ja liikenteen keskuksia sinne. Se päätösvalta luonnonsuojelun osalta, että yksi eduskuntarupeama voi päättää muuttaa niitä menneitä päätöksiä. Niin siihen samaan yhteyteen sopisi semmoinen kanssa, että meillä on vain yksi palvelu. Ja me ei hallita saa omilla päätöksillä sitä omaa tonttia enää omaa, koska ne päätökset yleensä aika puhutaan. No niinpä. No toi on itse asiassa sellainen tavallaan just siinä kysymys, että monissa tällaisissa suojeluasioissa usein niin EUsta ei tykätä, mutta sehän se EUn projekti just nimenomaan itse asiassa on, että sä et voi ihan mitä tahansa päätöksiä tehdä paikallistasolla, sitä pidetään aina huonona asiana. Sitä päätösvallan siirtämistä Brysseliin, mutta sen voi ajatella myös just tuosta näkökulmasta, että silloin asioita katsotaan vähän laajemmalla perspektiivillä. Et niin kauan kuin se on sen itsenäisen territorion päätösvallassa asiat, niin se on aika sattumavarasta, mitä tapahtuu. Et siksi just tarvitaan, ja no onneksi onkin, niin laajempia globaalimpia lakeja. Muuten ei niistä oikeastaan hirveästi tarvitse koskaan välittää. Se on just tämä Puola on mielenkiintoinen tapaus nyt, että miten EU siis siihen esimerkiksi reagoi, koska sehän ei luonnon näkökulmasta, ne on vaan karttaan piirrettyjä viivoja nämä valtiot, että ei Puolalle ei itse asiassa pitäisi olla minkäännäköistä päätösvaltaa. Tietysti ne sanoo, että se on sisäinen asia ja se on heidän rajojen sisällä, että he päättää heidän parlamentissa, mutta jos totta puhutaan, niin luontoisista asioista, niin ei pitäisi ollenkaan voida päättää sillä tavalla, että itse asiassa silloin pitäisi sekaantua sisäisiin asioihin, mutta siinä on tietysti niin paljon lehmänkauppoja ja muita, että ei se yksi metsä hirveästi merkkaa, jos Puola täytyy saada äänestämään jonkun pakolaiskysymyksen puolesta esimerkiksi, jos ajatellaan EU:ta ja Itä-Eurooppaa, millainen meininki siellä on nyt. Onko se metsä, onko se valtio-omistuksessa? Ymmärtääkseni se ei ole yksityisiä, että se on valtio-omisteista. Joo. En mä sitä asiaa niin hirveästi ole tutkinut, että mä oon muutamia artikkeleja lukenut, koska kuitenkin siellä jotenkin ne puolalaiset metsänhoitajat sitä rulettaa siinä hommassa. UNESCO suojelee tällaisia? Se ydin siitä metsästä on Unescon suojelema. Mutta siinä on oikein iso alue sen ympärillä, joka periaatteessa on sitä samaa melkein. Ja siihen, ei ne siihen UNESCO-palaan varmasti niin helposti pääse käsiksi, mutta mä en ole kovin optimistinen nykyään, että jos vaan päättää käydä käsiksi, niin sitten käy. Eihän niillä mitään sanktioita siitä tule. Mä ajattelin, että semmoinen ihan toinen asia, tavallaan vähän tämän projektin ulkopuolelta, mutta tavallaan tämmöisen taiteilijan tapaamisen luonteeseen kuuluu ja ehkä tavallaan museon näkökulmasta se, että mitä se taiteilijan työ nykypäivänä on. Niin kertoisitteko te ihan lyhyesti, te olette kansainvälisesti nyt hyvin tunnettu ja liikutte paljon maailmalla, että millainen esimerkiksi teidän tämä vuosi on ollut? Mitä te konkreettisesti olette tehneet, missä te olette ollut? Te vähän viittasitte aikaisempiin teoksiin ja nämä animaatiot on esimerkiksi sellaisia, että ne on kaikki verkossa IC:n kotisivulla, että jos teitä kiinnostaa, niin katsokaa ihmeessä. Ja jotakin tullaan sitten syksyllä näyttää täällä Raumallakin. Mutta tämmöinen ihan pieni tavallaan, että mistä olette käyneet ja minne te olette menossa? No, joo, siis tietysti me ollaan tehty tätä, että jos ajatellaan semmoista perustyöskentelyarkea, niin sitähän tekee aina useita projekteja samanaikaisesti tietysti, koska ne on aina eri vaiheissa. Niin meillä on 2 julkista hanketta työn alla ollut viime vuodesta saakka. Nyt tämä Kronoksen talo ja sitten me tehdään prosenttiraha julkista teosta niin Helsingin Maunula-taloon uuteen tällaisen kulttuurikeskukseen, joka tulee Helsingin Maunulaan. Ja ne on semmoisia, molemmat nämä on sellaisia projekteja, että ne on enemmän toimistotyötä käytännössä. Sitä vaan lähetetään sähköposteja ja soitellaan sinne tänne ja selvitellään asioita ja viedään asiaa sitä kautta eteenpäin. Tämä Maunula on vähän samantyyppinen projekti kuin tämä, että me ei itse sinänsä tehdä mitään muuta kuin vastataan ideasta ja sitten teetetään
ja tilataan asioita niin kuin osaksi teosta. Et meillä ei ole niin kuin mitään niin kuin hands-on meininkiä niin kuin niiltä osin. Et se on ihan puhdasta niin kuin tuottamista ja organisointia. Et ne on niin kuin koko ajan päällä. Sitten oikeastaan niin kuin, sitten ollaan käsikirjoitettu viime syksystä saakka niin elokuvaa ja sen niin kuin esituotantoa on tehty. Eli se nyt on vaan niin kuin oikeastaan kirjoitushommaa ja siinä meillä on tuottaja onneksi, niin sitä ei joudu tekemään ihan kaikkea niin kuin itse. Kevät oli aika kiivas, että siinä ei ollut semmoista niin kuin rauhaa oikein, että niin kuin tosiaan välillä tuntuu, että suuri osa ajasta menee semmoiseen toimistotyöhön, että se on ihan konkreettista semmoista työtä, mitä pitää vaan niin kuin tavallaan tehdä ja se semmoinen niin kuin, no niin kuin tavallaan se on aina luksusta, kun voi alkaa niin kuin tavallaan suunnittelemaan ja tekemään teoksia oikeasti. Et varmaan uutta animaatiota ruvetaan työstää vähitellen tuossa loppukesästä. Mä luulen, että marraskuussa on uusi animaatio valmis taas. Vastahan meillä valmistus uusin animaatio itse asiassa helmikuussa, mutta näköjään pitää tuottaa asioita kovalla tahdilla koko ajan. Nämähän on tosi pitkiä nämä, niin jos puhutaan siitä, mikä nyt just valmistui, niin sekin on ollut aika monta vuotta työn alla. Varmaan 4 vuotta. Monet projektit, niitä tehdään pitkään silleen, että ne on siinä työn alla, ne niin kuin realisoituu. Jos tulee sopiva näyttely tai sopiva paikka, niin sitten ne kannattaa ikään kuin kiihdyttää valmiiksi. Ja sitten jotkut on semmoisia just niin kuin vanhoja ideoita, joista ei ole koskaan kokonaan luovuttu, että ne niin kuin pyörii mielessä, niin kuin esimerkiksi tämä Kronoksen talossa. Sitten just taas kun on sopiva hetki, niin sitten ne niin kuin realisoidaan. Konsepteja on paljon koko ajan, sitten vähän mietitään, että mitä lähtee tekemään. Ja se on ehkä se niin kuin, sanotaanko käsitelähtöisen taiteen teon hyvä puoli, kun meillä ei ole mitään omaa mediaa, niin se, tai ehkä se on se huono puolikin, että se olisi, joskus tuntuu, että olisipa se mukava, että voisi vaan mennä ateljeeseen ja ruveta maalaamaan, että tavallaan sulla on sun media ja sitten sä tiedät, että tämä homma on suht hallus. Jos meillä ei ole sitä, niin me tehdään ihan mitä vaan, koska se lähtee ideoista liikkeelle, niin se voi olla animaatio tai kirja tai se voi olla tällainen teos, niin kuin tämä Kronoksen talo tai se voi olla käytännössä ihan mitä tahansa. Sitten se on just sen takia se muuttuu, se on sellaista niin kuin organisoimista enemmän, että meillä on se idea on se lähtökohta ja sitten me mietitään, että mikä se tiimi on, joka sen teoksen ikään kuin meidän kanssa toteuttaisi. Tavallaan voi ajatella sillä tavalla, että just niin kuin noissa animaatioissa ehkä niin kuin näkee, että ne on niin jollain lailla niin kuin samaa maailmaa. Niin no ne animaatiot on niin kuin meidän maalauksia ehkä silleen, että niissä on meidän suora kädenjälki. Niin kuin mutta sitten taas toisaalta niin kyllä näillä asioilla on aina yhteys, niin kuin nämä on tavallaan sitä samaa niin käsitteellisesti, niillä on aina niin kuin selkeät, kyllä niillä on, niin kuin, ne on sitä samaa maailmaa kuitenkin loppujen lopuksi, että niin kuin tämäkin tuntuu niin erilaiselta teokselta, mutta silti näissä on ne tietyt käsitteelliset yhteydet aina. Niin kuin, että meidän voitaisiin puhua ihan yhtä lailla meidän animaatioista kuin tästä teoksesta, että niin kuin näillä on aina ne, siis tavallaan se yhteys, että vaikka media vaihtuu. Mutta se on ollut meidän niin kuin tavallaan ihan se peruslähtökohta, kun aikoinaan perustettiin tämä ryhmä, niin ei meillä ollut ajatustakaan siitä, että animaatio tuli todella vasta joskus 10 vuotta sen jälkeen, kun me oltiin työryhmä perustettu, vähän vajaa, niin josta nyt meistä ehkä parhaiten tunnetaan. Mutta sitä ennen on tehty ihan kaikkea mahdollista ja mediat vaihtuu ja se on ollut niin kuin se, siitä me myöskin pidetään tavallaan kiinni edelleenkin, vaikka on sellaisia tiettyjä asioita, joita me osataan tehdä nykyään niin hyvin, ja jotkut asiat on mukavampi tehdä tietyllä tavalla, että se on aina vähän tilanteen mukaan, konteksti määrää ja niin kuin. Mutta se pitää asiat kiinnostavina, että voi vaihdella niin kuin paikkoja, tekniikoita ja muuta. Ja sitten sitä oppii uusia asioita koko ajan, mitä ihmeellisempiä juttuja. Et jos nyt ajatellaan esimerkiksi ensi viikkoa, niin yhtenä päivänä mun täytyy kirjoittaa jotain korkealentoista niin kuin tekstiä jostain teoksesta, ja sitten seuraavana päivänä me mennään sahamaan puukiekkoja. Niin se vaihtelee. Tai
tai että me ollaan niin kuin, mitä erikoisimpia juttuja, että välillä ajetaan autolla ja etsitään tontteja ja sitten sen jälkeen käydään Fiskarsissa niin sahalla katsomassa, miten sahataan meille lautoja. Ja sitten taas toisaalta tekee jotain installointikaavioa johonkin niin kuin näyttelyyn jossain ulkomailla. Välillä sitä on tosiaan niin kuin poro tai saha kädessä ja välillä sitä sitten vaan puhuu lämpimikseen. Sitä tekee melkein ihan kaikenlaista. Hyvä. Onko teillä mielessä vielä jotakin? Hei, iso kiitos teille. Tästä voi tosiaan jäädä vielä puuhaille tekee jotain vähän tuota virikettä tai selailla kirjoja ja jättää niihin vaikka jonkun kommentin, jos löytää kiinnostavan kohdan tai lukea toisten ihmisten jättämiä kommentteja. Tai laittaa ehdotuksen, että mikä kirja sopisi tänne. Voi täyttää.